seuraamaan vapaaehtoisen pelastuspalvelun toimintanäytöstä. Vapaaehtoinen pelastuspalvelu täyttää tänä vuonna 50 vuotta ja pääjuhlaa vietetään tänään täällä Tampereella. Ja tämän pääjuhlan kunniaksi tässä nyt esittelemme toimintaamme muun muassa tällaisen pienen toimintanäytöksen avulla. Ja toimintanäytös lähtee liikenteeseen sellaisesta tilanteesta, että kuvitellaan, että joku näistä läheisistä kerrostaloista on syttynyt palamaan. Ja siellä pelastusviranomaiset sitten ovat sammuttamassa tulipaloa ja myös sitten evakuoivat näitä vaarassa olevia henkilöitä sieltä palavasta talosta pois. Ja nyt tämmöinen evakuointi ja siihen liittyvät oikeastaan jälkitoimenpiteet ovat sellaisia toimenpiteitä, joihin viranomaiset voivat pyytää vapaaehtoisen pelastuspalvelun apua. Vapaaehtoinen pelastuspalvelu muun muassa ensihuollon toimenpiteillä on sitten avustamassa tällaisissa tilanteissa. Eli täältä tulipalon kynsistä evakuoidut henkilöt saapuvat tänne meidän evakuointipisteelle. Evakuointipisteellä meillä on vapaaehtoisen pelastuspalvelun ensihuollon henkilöstö, eli vapaaehtoisia paikalla. Ja ensihuolto pyrkii huolehtimaan ihmisten perustarpeista ja tukee ihmisten selviytymistä erilaisissa onnettomuus- ja erityistilanteissa. Viranomaiset käytännössä tarvitsee näitä vapaaehtoisten apua ensihuollossa muun muassa tulipaloissa, erilaisissa suuronnettomuuksissa ja esimerkiksi kadonneiden henkilöiden etsintätilanteessa. Ja tämmöisissä tilanteissa ensihuollon vapaaehtoinen henkilöstö auttaa esimerkiksi järjestämällä hätämajoitusta, hankkimalla vaatteita, järjestämällä muonitusta. Ja nyt tässäkin tapauksessa näitä evakuoitavia sitten huolehditaan siitä, että heillä on lämpimät vaatteet päällä, he saavat ruokaa ja juomaa ja myös tarvittaessa ensiapua. Eli täällä on nyt huomattu, että yksi evakuoitava on loukannut itsensä ja ensiavun henkilöstö nyt sit sitoo hänen haavojaan tässä ensiapupisteellä. Ensihuollon tehtävänä on huolehtia myös henkisestä ensiavusta, eli varsinkin tämmöisissä onnettomuustilanteissa ihmiset on järkyttyneitä ja silloin pitää huolehtia siitä, että heillä on joku, jonka kanssa jutella tai joku muuten sitten huolehtii heistä. Ensiavun osalta vapaaehtoiset tosiaan antavat ensiapua. SPR:n ensiapuryhmät opiskelevat ja harjoittelevat erilaisissa tilanteissa ensiaputaitoja, päivystävät erilaisissa tapahtumissa ja auttavat viranomaisia muun muassa ensihuollon tehtävissä. Ja myös VAPEPan muut ensihuoltoon ja etsintäryhmiin kuuluvat henkilöt ovat käyneet ensiapukoulutukseen, eli kaikilla on tämmöinen perus ensiaputaito olemassa. No nyt tässä meidän tapauksessa huomataan, että kun evakuointipisteelle on näitä evakuoitavia saapunut, niin kaikki eivät olekaan paikalla. Ja siellä kun henkilöiden kanssa keskustellaan, niin sieltä kuullaan, että on nähty joidenkin henkilöiden poistuvan tässä evakuointitilanteessa läheiseen metsään. Ja nyt kun meillä on henkilöitä kadoksissa, niin poliisi voi pyytää vapaaehtoisen pelastuspalvelun apua kadonneiden henkilöiden etsinnässä. Ja meilläkin perustetaan johtopaikka ja etsinnän johtopaikalla poliisiviranomainen, joka johtaa etsintää yhdessä vapaaehtoisen pelastuspalvelun VAPEPA-johtajan kanssa suunnittelee sitten tämän etsinnän toteuttamista näiden käytettävissä olevien resurssien mukaisesti. Ja nyt meillä on täällä etsintäketju päätetty lähettää maastoon. Siellä on etsintäketjun johtaja, joka laittaa ketjun liikenteeseen. Etsintätaktiikoita on monenlaisia ja ne valitaan aina olosuhteiden mukaisesti. Tässä tämä kyseinen etsintäketju suorittaa niin sanottua näkötuntumaharavointia, jossa etsijät ovat noin 2-5 metrin päästä toisistaan, niin siellä tosiaan nuolemalla käydään tämä maasto läpi, jotta sieltä löydetään kaikki etsintään liittyvät asiat. Ja nyt ketju pysähtyy ja nyt ketju on löytänyt jotakin. Ja ketjun johtajan
johdolla sieltä poimitaan yksi kadonnut henkilö turvaan ja talteen. Ja häntä lähdetään huoltotoimenpiteiden jälkeen saattelemaan sitten tänne evakuointipisteelle. Etsinnässä voidaan käyttää apuna myös koiria. Koirilla on erinomainen hajuaisti, joten tämän ylivoimaisen hajuaistin avulla koirat on oivallinen apuväline myös henkilöiden etsinnässä. Ja nyt meidän etsinnän johto on sitten päätynyt lähettämään tuonne maastoon koirapartion. Eli siellä on koira ja koiran ohjaaja, ja koiran ohjaajalla ja koiralla on mukana aina myös suunnistaja, jonka tehtävänä on huolehtia siitä, että pysytään etsintä alueella ja muutenkin kartalla. Nyt tässä meidän pikaetsinnässä posti sieltä varsin nopeasti kuusen juurelta löytää myös kadonneen henkilön ja haukkumalla kertoo ohjaajalle, että jotakin on löytynyt. Pelastuskoiran koulutus kestää käytännössä 2-4 vuotta. Vaatii pitkäjänteistä työtä koiran ohjaajalta, mutta on sitten niin koiralle kuin koiran ohjaajallekin varsin palkitsevaa toimintaa. Ja nyt meillä on kaikki kadonneet löydetty tuolta maastosta. Heidätkin saatellaan tuonne evakuointipisteelle, jossa ensihuolto jatkaa tosiaan näiden evakuoitujen henkilöiden huoltoa ja hätämajoituksen järjestämistä. Ja tässä meidän tapauksessa me juuri viranomaiset ilmoittivat, että tulipalokin on saatu hallintaan, joten loppusammutustöiden ja joidenkin päivien korjaustöiden jälkeen nämä meidän evakuoidut henkilötkin pääsivät sitten takaisin omiin koteihinsa. Kiitos kaikille mielenkiinnosta. Tervetuloa tänne kyselemään meiltä henkilökohtaisesti vapaaehtoisen pelastuspalvelun toiminnasta. Ja ennen kaikkea tervetuloa mukaan toimintaan. Kiitos. Kerrotko mulle, mitä VAPEPA on? VAPEPA on vapaaehtoisten organisaatio, joka auttaa viranomaisia erilaisissa tilanteissa, etsinnässä, ensihuollon tehtävissä, ensiavussa. Tämä on 50 vuotta sitten perustettu organisaatio, jossa on tällä hetkellä 50 jäsenorganisaatioa, ja SPR on se ylimpänä toimintaa koordinoiva taho. Miten vapaaehtoiseen pelastuspalveluun pääsee mukaan, jos haluaisi liittyä VAPEPAan? Vapaaehtoiseen pelastuspalveluun pääsee mukaan näiden jäsenorganisaatioiden kautta. Eli muun muassa vapaaehtoisen pelastuspalvelun web-sivuilta löytyy tietoa näistä jäsenorganisaatioista, ja jäsenorganisaatiolla on taas paikallista toimintaa eri paikkakunnilla. Ja sitten toinen vaihtoehto ottaa yhteyttä SPR:n eri piirien, esimerkiksi VAPEPA-koordinaattoreihin, ja sitä kautta hakeutua mukaan toimintaan. Kiitos.